un pasito para adelante, María. Dos, tres, un pasito para atrás. Dos, tres, un pasito para adelante, María. Dos, tres, un pasito para atrás. ¡Opa! So the game is easy. You have to shoot 10 tens without more than 13 shots. Each shot under 13, I give you 2 euro. Each shot over 13, you give me 1 euro. Let's go, bitch. So how is Tranchant doing? Actually, his jacket is open. He's quite sure he's gonna do some tens. Yeah, actually, he owe me 15 euro. I win. You're a rich man. Yeah. No niin, nyt kokeillaan, että kuinka se kiniserven keskittyminen pitää. Mä menen tän kanssa selän taakse ja katsotaan, kuinka pää kestää. Viettää vähän näiden ranskalaisten kanssa muutakin kuin ammunnan parissa. Että eilen käytiin vähän pelaamassa jalkapalloa. Oli just tää Suomi-Ranska-maaottelu. Ja siinä Suomi säädät sit loppujen lopuksi tein. Näyttää kyllä siltä, että me voitetaan tääkin. Näin on. Toki iten kuulun niihin parhaimpaa pää, vaan loppupää. Topi, how's it going? Not good. So, next range looks like this. Are you sure you're gonna hit the hole in one? Maybe three. Well, that's a good start. Let's see. Oh my god. Very close, very close. Are you happy with the start? Two! Yeah, man. Ooh. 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 Shit, man. 40 points for... Tästä alkoi sulamisreaktio ja nyt Jannu luultavasti hoitaa. Mutta tässä nähtiin, että kaksoisvoitto tulee Suomeen. Näin se käy. Mitali kaulaa ja koti taas. Dos, tres, un pasito pa lante, Maria. Dos, tres, un pasito pa atrás. How was the football? Nice, I'm so tired. Thanks. I saw you just laying on the bench. Just shut up. Topi, Kirkkonummen juna-asemalla. Mitä sä täällä teet? Teen kyllä itekin. No, tietääkö Mika? Tuon tätä erittäin maukasta novelleja. No joo. Miten me Ville tänne päädyttiin? Me ollaan menossa Helsinkiin. Vähän kattelee isolle kirkolle, mitä siellä on nähtävyyksiä. Me ollaan tästä junalla suuren maailman tyyliin sentrumiin. So Nikolaits, is it the best sights of Finland? Looking like this. How's Eric? How's it hanging? Yeah. No, I don't know. Hello, homie. So, how's the Baltic Sea looking like?
It looks like a marathon. So Maxwell. I don't think he's French. Huhhuh, tuli vähän ehkä meripahoinvointia, mutta nyt pääsee onneksi syömään, vai ottiko se vatsan pohjasta toi äskeinen kruisailu? Missä? Nyt lähdetään syömään ja sitten valmistautuu huomiseen kisaan. Ei tässä muuta. Näen täällä tietysti. Sano vaan. Niin, ei tarvii mahan syödä yksinään. Näin on. Un pasito pa' adelante, María. Dos, tres. Un pasito pa' atrás.